terve! Jumalauta, rattijuopot ja nölkkäreitä ja juoppoja. Teillä ei ole edes tuosta palloa. Jumalauta tuosta palloa. Ootteko nähnyt Neihinon palloa? Että varmasti on nähnyt Neihinon palloa. Tää on siis pallo. Petona. No ei täällä pallostakaan. Onko tällainen? Sano vaan, että ei oo. Jumalauta, tuolla sulla ei varmasti oo tämmöstä. Vai onko? Mä tiesin, ei sulla oo tämmöstä. Eikä sulla. Eikä varmaan sullakaan. Jumalauta! Tiedä tämmöstä! Entäs tämä näin? Tää on viiniä! Siis viiniä! Onko? Mä luulen. Teillä ei oo mitään tämmöstä! Kenelläkään ei oo tämmöstä! Mulla on tämmöstä ja se on hyvän makusta! Kattokaa nyt! Minunkaan hyvän makusta! Ei teillä oo täältä! Teillä ei oo näin hyvää läiskää! Mulla on paras hyvä viiniä! Teillä ei oo! Ja mulla! Ei sitä mitään! Ja mulla! Te ette saa sitä! Perkele! Homot.